No niin. Nyt alkoi ensimmäinen sukset jalkaa ja hiihtää. Katsotaan kuinka tää vähän on hakusessa tää hiihtäminen. Ei oo tuntunut olevan pitoa. Vähän tuntuu olevan huono pito. No en tiedä. Suksi on semmonen mikä on ja katsotaan nyt, mihinkä päin sitä hiihdetään. Mistä löytyy larut, pohmena, urat. Katsotaan. Joo. Mennään nyt vähän matkaa. Onko täällä uria tehty jo? Täällä katsotaan. Hakusessa on vähän kuin hiihtänyt vielä tänä vuonna. Ja 2021, niin hakutessa vähän ja otin tuon repunkin tuon mukaan, jos sattuu, että täytyy kengät vaihtaa. Ja näin. Tähän se on painoa, mutta se on hyvä, että on painoa. Katsotaan, onko täällä, jos ei täällä ole, niin tätä paikkaa ei sitä mennyt, lähdetään tuonne. Se on vähän huono, kun täytyy mennä noita jalkakäytäviä pitkin. Pään tökkii, se on sitä sepeliä. No, täytyy katsoa semmonen. Vittisi kävellä, kun sukset on, millä menee eteenpäin. Niin, silloin niillä mennään eteenpäin. No, katsotaan, mihinkä tässä mennään tänään. Tästä se alkaa sitten. Katsotaan, onko tuossa latuuria. Onko tänne tehty? Tänne sarpattiin. Onko täällä hiihdetty? Katsotaan. Ei oo. Ei täällä viitti sitten hiihtää. En tiedä. No. Täällä on lähteä kattoo sitten muualta. Katsotaan kuinka se onnistuu tuo jalkakäytävä. Näin. Näin. Tatketaan. No niin. Joo, tuossa on nyt hiihtänyt. Tullut tuossa hetken aikaa tuossa testailun näitä. Niin. Vähän testimielessä näitä suksia taas. Niin, niin tota. Niin, että varmaan vaatis varmaan vähän jotain niinku tököttiä sinne, jotain pitohommaa sinne, niin nää pitäis sitten hyvin. Vaikka näihin ei tarttisi mitään, mutta tällaisella pakkasella, mitähän täällä nyt olis, niin mä oon sitä mieltä. Niin. Ja näin. Testaan. Seuraavan kerran sitä ainetta, sitä voiretta, sitä. Joo. Näin. Mutta kun olisi vain nämä laturat täällä, niin se olisi se mukavampi niin kuin mennä sitten. Tää lähdetään etsiin niitä. Jostain päin. No niin. No niin, löytyyhän ne urat. Nyt painetaan sitten. Mene. Hyvin nää meinaa, kun en tiedä. Vähän on niinku. Eihän näitä mitään vikaa ole. Kun mennään eteenpäin. Urheilukenttä.
tää, mikä tää täällä. Täällä on. Mä ajattelin, mahtaako niitä mistään löytyä täällä. Pitäisköhän käydä koukulla tai? En mä tarvi ihan niin sinne. Kävis siellä laavulla ja takaisin. Näitä. No. Täytyy hakea sitä pitoainetta vähän. Ei mitään, sukset. Katsotaan, kuinka tää mäen lakko. Niin. Tuo tarvitsee varoa tuo kohta. Yrittää siinä on vähän voinut käydä huono. Taas tästä vittu, jatketaan. No. Joo, kulkee se vaan. Aika rauhallista. Ei oo vielä kauheasti. Jaa, tulee siellä joku hiihtäjä. Siellä tulee toinen hiihtäjä. No, mennään tästä koukulle päin. En tiedä, käynkö mä kumminkin siellä koukun... Mä tarvitsen mennä sinne koukun majalle. Ennekä... Tai sitten... Laavulla. Jompaa kumpaa. Katsotaan. Mitä käyrää. Aika äkkiä tuosta koprosta... Koprosta menee äkkiä akku. Ei sillä kovin kauan pystynyt kuvaa. En tiedä, katsotaan. Mikä tää Osmo... Aktio, sitten saa. Katsotaan kauanko tällä pystyy. Katsotaan. Äkkiä siitä akku meni. Hyvä testata. Samalla tehdään hiihtovideo. Niin kuin sanon aikaisemmin jo. Hiihtovideo. Eli katsoa, ettei. Niin, jatketaan eteenpäin. Noin. Nyt vaihdoin kameran. Osmo Aktio. Katsotaan kauanko kestää akku. Oi joo. Pääsi vaan nyt. Joo. Mennäänpäs tää alamäki. Katsotaan, että mä tuo... Mä hiljaksen. Kun tää on kerta ensimmäistä. En tiedä kuuluuko se sinne, mutta katsotaan. Varovasti. Hyvinhän tää meni.
Tällaista mennään. Aha. Siitä tulikin oikein kovaa menoa. Takana tuli jo meinaa. Aha. Sun mennäänkin laavulla käymään. Totta taas. Kun ei täällä voi... Täällä ei saa mennä kävelle. Eikä pyörällä. Niin mennään sun suksilla. Tämähän... Tää rupee menee niinku... Puhutaan niinku... En mä nyt mikään kilpahiihtäjä, mutta... Rupee luonnistuun tää hiihtäminen. Aha, onko akusta? Ei oo mennyt akusta tänne. Ei yhtään mennyt tähän osaasta vielä. Sitten mä ihmettelen sitä kopro. Ne... Kuinka niin äkkiä menee akku tyhjäksi? Kyllä saa sanoa, että niinku... Kyllä niin se sitten ero on, että... Ettei... Kauvaa pysty pakkasesta kuvan kopron. Kopron akut menee tyhjäksi. Näin. Käännetään. Näin. Jatketaan sitten. Sitten kuullaan laavulla. Niin. Elikkä Nuijalammen laavu. Niin tota... Se on vähän huono, jos haluaa mennä Nuijalammen laavulle. Niin tota... Niin. Siis tota... Joo. Kävelle mentävä tästä, jos emme suksilla. Niin. Et. Tää on joku mentävä tästä. Hopea... Mikä tää oli? Suksilla taikka kävelin, jos haluaa mennä kävelin. Niin. Niin, että... No meinaa... Kyllä mä menisin sanoa, että kyllä mä... Se on pakko mennä kävelle, jos ei... Niin kuin olisi suksia. Tuonne Nuijalammen Lammen laavulle. Ja siellä voi tulla aina jotain sanomista. Aina. Mutta miksei tästä niinku... Tästä mettän reunaa pitkin... Voisi vetää tästä, kun tässä on hyvin tilaa mettää. Tuossa noin. Niin miksei sitä voida vetää... Ei voida tätä... Siitä pääsi pyörällä hyvin ja kävelle. Niin, että näin. Hyvää reunaa tuossa noin. Niin ei muuta kuin rupee tästä laajentaa, niin kävelijöille ja pyöräilijöille. Niin, se olisi hyvä idea. Elikkä Nuijalammen laavulle kävin siellä äsken. Niin. En tiedä, jatkanko mä tuosta tuonne siis Hopeatielle matkaa, kun en tiedä minkälaisessa kunnossa se on. Elikkä Koukun majalle olisi 3,7 verran Julkkujärvi.
näin. Tää. Oh, katsotaan tästä. Joo. Työlä järven kangas. Puu. Vuori. Julkkujärvi. Lamminpää. 9.8. En tiedä sitten. Jos kiertäis Lamminpään kautta. Koukunmajalle. Kun sieltä pääsis. Mutta en tiedä. En tarvitse mennä. Siellä pääsis suihkuun. Tuolla on suihkun kuva. Mahtaako siellä päästä suihkuun? Ainakin suihkun kuva on retkeily. Joo. Käytitkö takaisin päin? Joo. Kyllä. Joo. Näin. Jatketaan tuosta. Niin. Hiihtäminen oli nyt tässä sitten meni äsken. Ja niin kuin koprosta meni alku, täytyy vaihtaa kameraa taas sitten. Tänään. Niin. Tää päivä oli tässä sitten. Niin, tää siinä. Olisi mukava, kun laitettaisiin vähän korkeammalle toi silta. Ja sitten pääsis kesällä veneellä alit. Pyörällä. Sitten olisi mukava mennä pyörällä kesälläkin. Että kävelle. Vähän korkeammalle tuota. Niin, että tällä, että ja sitten tota niin tästä pääsee hiihtämään, niin se on hyvä mennä urheilukentälle, niin sinne silta, niin pääsis siitä ylittää aina hiihtämällä, ei tarvitse lompsia asfalttia kävellä sitten. No, kun ei se varmaan onnistu semmonen, mutta kai se olisi se hyvä semmonen, että pääsee sitten ylittämään. No, tää olisi, tämän pistäis vähän korkeammalle, tää olisi hyvä. Pääsis veneeltä sitten, vähän nostais korkeammalle. No, tää oli tässä sitten tää päivä. Pitkä hiihtopäivä. Tänään. Joo. Moro.